Kassa berpaukku hakkas nyrkillä tammipuuta. Toista tuntia pieksi jo punoitti hilseili. Pöllysi palmunnokset ja törkeyksiä korkeuksista. Kuulin moni tarkka korva huhtikuun kuudentena. Ensimmäisenä kandidaattina siis arvoisa tuomaristo, teille esiintyy märässä T-paidassa viikolla 13 yliajossa menehtynyt Henri Blavatsky. Henri on von Blavatskin suvun hienostunutta haaraa vuosimallia 61 ja harrastuksensa kuuluvat hevospoolo sekä okkultismi. Pyydän saada pisteenne. Taivainen maisteri numero plakaatin käsissä. Leo.